moi. On tääkin pikkusen tuossa lenkillä ollessani avautua. Mulla on vähän huono fiilis. Huono fiilis lähinnä siitä, että mä menetin yhden, tai no, menetys on ehkä vähän liian kova sana, mutta mulla tuli välirikko yhden ystävän kanssa. Ja me oltiin siis asioista eri mieltä ja me ollaan tässä jo jokin aika niin oltu sitten niin kuin nyrkkäkoulussa toisillemme, että ei olla puhuttu sen jälkeen enää asioista tai mistään. Ei enää olla niinku väleissä ja se pistää mut, se saa mut surulliseksi. Se oli kuitenkin semmonen ihminen, johon pystyi luottamaan ja jolle pystyi kertomaan kaiken, oli sitten hyvää tai huonoa. Nyt näin välien jälkeen niin ei ihan hetkeen olla varmaan tekemisissä. Toki tietysti kaikki voi aina muuttua. Ja toivon, että mahdollisuuksia on. Henkilökohtaisesti niin paljon ihmisiä, yhtä lailla tärkeitä ihmisiä ole elämässä, että heille puhua kaikesta ja näin. Sen takia, että tämä tuntuu niin kuin entistä pahemmalta monella tapaa, että näin on käynyt. Toki aina välillä elämässä on hankalia ja vaikeita hetkiä, vaikeita asioita, joita käsitellään ja näin päin pois. Mutta niiden kanssa täytyy tulla vaan toimeen ja pystyä tavalla tai toisella niin selvittämään ne. Ja pääsemään niistä sitten yli.
yli ja jatkaa matkaa. Vähän silleen en alkuun uskonut, että tää pistää niinku mun mieleeni näin mustaks, mutta kyllä mun piti tästä avautua. Ja tässä kuvastuu se tosiasia. Tai siltä se ainakin tuntuu ja vaikuttaa tällä hetkellä, että tämä kyseinen henkilö on mulle tärkeämpi kuin mitä mä olen hänelle. Mä luulisin, että hän saattaa olla jopa helpottunut, että musta pääsee ainakin hetkellisesti eroon. Eikä mun kanssa tarvitse olla tekemisissä toisin kuin mä. Mä ehkä kaipaisin sitä hänen viisaita sanojaan ja näin. Semmosta tietynlaista neuvoa. Joka selvittää niin kuin oman kehon ja mielen. Semmosta tietynlaista järkeistämistä. Jotenkin musta tuntuu, että se osas aina valita ne oikeat sanat. Ja. Mä olen nyt jäänyt sitten vähän vaille sitten sanomaa sen suhteen, että olen vähän niin kuin umpikujassa ajatusteni kanssa, kuten toisinaan aina tuppaa oltua. Aika toki näyttää, että miten tässä käy. Kyllä mä nyt todennäköisesti jossakin vaiheessa törmätään, kun suunnilleen samoilla seuduilla vaikutetaan ainakin tällä hetkellä, niin se voi olla, että tässä nyt sitten päästään vielä jonkinlaisiin väleihin, mutta jotenkin tuntuu vähän huonolta nyt tällä hetkellä.
Mut ei siinä mitään. Oikein hyviä aamuja teille ja ottakaa aamukahvia ja teetä. Mä täällä vielä jatkan pikkusen lenkkiä. Katsellaan eteenpäin. Moi moi.